Ei. Täytyy varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. I was here first. Mr. Manderley is in a meeting, JC. You'll have to wait. I was told to report for a debriefing. A debriefing? Let me see. In my report, I will tell how you refused to help the NYPD locate the stolen barrel of ambrosia. I chose to focus on the primary objective. Let us hope for your sake that Mr. Manderley sees it that way. Tämän tyypin nimi on Anna Nabar. Just fire the arrogant son of a bitch. I wasn't exaggerating. He's our best agent. We don't need him. We've got his brother, and more on the way. He knows nothing. I think he does. You should never have sent him to Hong Kong. Let's be sensible. We have to look at the whole record. Look, I understand. He was your pet project, but it's out of my hands. Now that the shipment's been lost. I know, I know. I will comply with the order. That's all I ask. Carry on. I'm going downstairs to interrogate the prisoners. Mr. Manderley can see you now. I need this place at that kohta. Carry on, agent. Mr. Manderley can see you now. Tulla on hieno takki. Oh, sitten vaan pomolle puhumaan. Jompikumpi teistä vai kun mulla varmaan... Ei, Flipperi, tuu puhumaan tolle pomolle. Älä lähde sen pelään, me mennään perään kyllä. Kyllä me mennään sen perään ihan... Don't you worry. I cannot wait forever. He will see you when he's ready. Onks mä jumissa jossain? Mitä vito tekee taas? Onks mä jumissa jossain? Joo. Ja nyt sä pääsit siitä. Hello, JC. Come in. Clerical task first. Your op bonus is split between the Castle Clinton and warehouse 500 each. You only get the 500 for the warehouse. You can forget about any kind of bonus or how you handle the hostage situation in the Battery Park subway station. Agent Navarra is your immediate superior agent. You will follow her orders as though they came from me. Yes, sir. I won't let you down again. Do you mind if I ask? Who is that you're meeting with? Politics, bureaucracy, mismanagement. JC, I've got some bad news. The mission failed. I'd hoped to turn up some information at the warehouse, but I didn't even learn who was running the place. A punk named Jojo. He slipped out before you even got to New York. No big deal. What about the shipment? I'm just going to say it straight, JC. Your brother screwed up. We got nothing. And he's taking the heat this time. The Coalition is letting him go. What went wrong? We don't know. He hasn't reported back. The rest of the strike force says he lost his nerve. I can't believe that. Paul's a good agent. Whatever the case, now it's your turn. We've got one more chance to retake that shipment. Has it been located? Get any equipment you need from Carter. Then take the chopper back to the city. We know they plan to put the Ambrosia on a plane, but we don't know which airfield. Where should I start? If I were the NSF, I'd be moving it through the subways, the abandoned parts of the infrastructure. I'll check out the subways. I have been waiting for 20 minutes. Sorry, Anna. What is it? I would like to be reassigned to Agent Herman. Why? Is Agent Denton... It did not even complete the first mission objective. Cut the boy some slack. It's his first day. I would be more comfortable with Agent Herman. Mielenkiintoinen ensimmäinen työpäivä. Pilot Jock is waiting for you at the helipad. Tutkitaanko, se yksi tyyppi meni kuulustelemaan That's vankeja. That's what you said about his brother. Mennäänkö tonne alas, mihin Flippin oli menossa? Joo, toki. Okay. Siellä on myöskin asevarasto, että... Ja labra. Että jos te haluatte ilmaista kyberiä, niin nyt on niinku mahdollisuus.
En olisi pitänyt jo käydä kato siellä. Mä en tiedä mihin se flippeni jää. Jaa. Sillä on romanssi. Your order. Jaha, sulla on Anna Navaren kanssa nyt jonkinlainen romanssi. Kun se ei tykkää musta. Get moving. Kyberöit vaan ittees tarpeeksi, niin kyllä tykkää. Good to have you back. I have one question. Ah, te meni, löysitte tämän paikan. They already asked. I don't know. One must admire a man who can keep a secret. Ei, eikö tää on muuten se Adam Jensenin ääninäyttelijä? On. Se, joka on niinku Human Revolutionin päähenkilö. You Walton Simons, you think I could be bribed? Margaret Forsyth under NSF protection in Queens. Your son Richard attending Bronx Science. You see, I have a few relevant facts myself. Care to make a trade? You wouldn't dare. I'll give you 2 seconds to decide. Get out of here, Denton. This is none of your business. Time's up. Where is the NSF taking the Ambrosia? They asked me already. I don't know. Need I remind you that in the case of a national emergency, FEMA has a list of 6 million Americans who will be transported to detention centers? Mm-hmm. Your tabloids call it RX-84. Yeah, including the President, Congress, and the Supreme Court. In my position, I find it very easy to add names to that list. Go to hell. The United States government has had emergency powers since World War II. We've never left a state of war. Speak for yourself. The federal government is just responding to a threat. A government should be about more than self-perpetuation. You will confess, by the way. I don't like to dirty my hands with that sort of thing, but you will confess. Rääntää menee tää keskustelu. Certain intellectual properties, aside from the quantities of vaccine, concern me deeply. Has the NSF made any attempt at reverse engineering? Leave me alone. If you wanted to save people, you could have unloaded the whole shipment in Manhattan, or the airlift. You said it yourself. Secrets are power. Kyllä on niinku... Okei, riveting conversation. Joo. Ne miettii vähän liikaa. We have civilized ways of making you talk. I am a patient man. Ask me if I care. But not that patient. Ammu se nyt! Lyö sitä! Ei mulla liekin heitin, mä voin auttaa sua. Mä tulen polttaa sitä vähän. Ei taida toimia lasin läpi. Ja, ne lopetti. Tuijottelee toisaan vaan hiljaisuudessa. Jees, mennäänkö sä asevarastolta vai? Mennään vaan. Okei, se lääkintäpotti on nyt tänne näin mennyt. Eli tällainen roskapönttö itse asiassa hoitaa teidän vammat ja asentaa kyberit. Oikealla hiiren klikkauksella. Se on jostain syystä vaan randomisti vaellellut tänne. Augmentations. Sulla täytyy olla se augmentaatiokanisteri, niin... No augmentation canisters available. Mistä semmosen saa sitten? Niitä tulee tehtävien välillä. Meillä on vaan yksi tällä hetkellä. Et näin. Täällä on alhaalla... EFF, Light, joo. Infolink. Niitäkö ei saa? Ei niitä varmaan saa. Sulla täytyy olla augmentaatiokanistereita niin kuin inventaariossa.
Joo, okei. Okay. Jees, muistakaa tää paikka. Annan vinkin. Ei pääse sisään. Vielä ainakaan tässä pelivaiheessa. No nää peilikuvasta 2 samanlaista ihmistä tässä huoneessa. Onko? Vaikka mä tiedän, että mä oon yksin! Niin. Hope this one turns out a little better. Näillä on sotilailla kova luotto meihin. Kyllähän me ollaan semmosia ammattilaisia, että... Your chopper's ready, agent. Tosi ammattilaisia. Don't listen to what they're saying about the shootout in the park. Kuinka pienet latausajat tässä pelissä on. Tää on niin vanha. We lost a buddy of ours in the park in Hell's Kitchen. Guess there wasn't much you could do. Mitäs mieltä oot näistä tyypeistä? Get on the helicopter, Mr. Denton. Simons did not appreciate your interference. No, kuulostaa joltain androidelta nää tyypit. Terminaattoreita. Sitten vaan helikopteri. Kuka se Simons oli? Se oli se Feman johtaja, joka oli siellä kuulustelemassa vankeja. Se ei arvostanut meille jotain väliintuloa tai jotain. Se ei arvostanut, kun me tarkkailtiin se, ettei se pääse niin pahoinpitelemään vankeja. Jaa. Let's go. Se voisi palkata meikäläisen pahoinpitelemään näin sen puolesta. Niinpä. Eli... Mitä nää on? 40s. Forty. 40s. 40 and the... Nää on kaljapulleja. Thanks again for the key. It wasn't a favor. Joo, näitä 40s ei aina kaikilla ysäri-räppäreillä. It echoes just as much gun freaks as the militias. And if everybody's gonna shoot it out, fine. So long as neither side wins and takes over the whole country. The goal of UNATCO is not conquest. It's the safety of ordinary people like yourself. I know an army when I see one. Look, I'll be blunt. Got any cash? There's a secret passage behind that phone booth over there. For 500, I'll tell you where to get the code. Se oli joku semmonen, että... Maksa sille. 500 for where I can find the code to the phone booth. Onks tää jotain hyötyä? No joo, jos siinä on salakäytävä sen salakäytävä. Okei. Sure. 500 for where I can find the code to the phone booth. Ai mun on ruttu kuuli, mä nyt sitä huutaa. Curly in the shantytown in Battery Park. Joo. He's from the Mole People Settlement. You have to give him the password Underworld. Underworld. The NSF are allied with the Mole People. They both hate the feds, but that's it. The moles don't want a war. Okay. They just want to be left alone in their tunnels. Yeah, you need to sympathize with. Just as bad as being a terrorist yourself, in my opinion. I doubt the NSF gave them much choice. Oliko se muuten Human Revolutionissa niin Detroit se kaupunki vai? Joo, oli. Joo. Siellä oli kans jengiä, jotka asu semmosissa niinku. Joo. Metropolisissa. Mikähän se salasana oli? Oliko se Underworld? Onks tää niinku toi... Mikäs se on se... Mikä se TV-sarja? Se missä menee siihen puhelinkoppiin ja sit se... Menee niitten ovien läpi ja... Joo, eli meidän täytyy Mole Peoplet löytää ilmeisesti. Hetkinen. Mut se... Tässä on vaan numeroita tää. Joo, mut siis meidän piti se tunnusluku etsiä. Mole Peopleilta. Niin joo, on, mennään tota, joo niin joo. Ylhäällä varmaan on porukkaa. Pultsareita sieltä ainakin näytti olevan, että... Alright. Hey, you a cop? The terrorist got away. Go away. Just... You Curly? Yeah, what do you want? I heard you have a little Curly from the subway. You want to go down to the Brooklyn Bridge Station? That's near the Mole People Settlement. You need the Mole Passway. Why the name Mole People? They call us that because we live underground. Like they're some kind of superior beings or something because they got more money than we do. Underworld is the password. Why didn't you say so? The phone code's M-O-L-E. That's 6653.
Thanks. 5. When you get to the Brooklyn Bridge Station, talk to Charlie. He'll get you into the tunnels where we live. 6, 5, 3. Oi, oi. Olis kumpi ollut tuossa kyydissä? No joo, sinne vaan. Ei. Toimii se näinkin. No joo. Okei. Okay. Pasaja täällä on. I'm looking for the mole people. You don't want to camp with them. Trust me, they're too political. I don't need a place to camp. I started the mole people. I was there first. Uh-huh. And then they made up committees that throw people out just because they don't like the way you look. How do I find them? Don't bother. They're elitist. And now the NSF is down there too. No niin. No niin. Saatiin vahvistus sille sitten. I'm gonna kill Rock. Lenny, you have a problem? Lenny, I got a bomb. A bomb's a bad choice for close range combat. Might as well use it. Rock says I owe him. He won't even give me one vial for it. What kind of bomb? I think they said it was called a lamb. Lamo tosi you looking to trade? I need a vial of Zyme. Niin tällä olisi saanut ilmeisesti. Okay. Saimilla niitä tota sen pommi. Joo. Mut voidaanhan me tietenkin tehdä niinku old schoolina. Oh my god. Laita ovet kiinni, niin... Noin. Kukaan ei huomaa. Nyt mulla on lami. Sillä oli myös karkkipaketti. Jees, mä sain. Jees. Noin. Siellä on nyt Lyppeni on vessassa lapsen kanssa. Hei, pitäkää se ovi lukittuna. What? Joo, ei. Okei, me ei voida tätä näin niinku näyttää. Katsotaan. Joo. Hanks, sinä epäonnistuit. Oi ei. Oh. En mä tajunnut, että siellä oli lapsi siellä. Mä huomannut, Flippeni jähti ensin. Se on niin tota 1-1 tällä hetkellä. Mä onnistuin viimeksi estämään Flippeni, mutta nyt se onnistui. Se on 1-1. Okei. Okay. Ensi kerralla mä estän sua. Et pysty. Mä vielä tapaan ne lapset. Mä tapaan ne kaikki lapset, sä et voi mitään sen. Tuo on muuten totta, minkä takia niitä ei enää pistetty peleihin, koska pelaajat yrittää aina tappaa ne jostain syystä. Niin. No en mä tiedä siis, miksi... Miksi ei? Mitä pahaa sille on? Miksi ei? Joo. Eihän tää ole tosi elämää. Videopelissä tehdään kaiken näköistä törkeetä. Okei, yläkerrassa on bandiitteja. Eli jos me mennään sieltä ettiin salasanaa, niin saattaa tulla tappelu. Joo. Ottakaas. Niin, eiks meillä oo se salasana jo? No. Tai siis se koodi siihen niinkun sen... käsialtaan niinku ala pukko niin se sitä ei tiedä. Ja näistä vessassa on siis koodi, jolla pääsee sinne. Well, the NSF come through here, but they don't bother us. Toisa... We need help with anything, it's our plumbing. We lost pressure because of the explosions on South Street. Tough break. You tell me about the NSF. Jeng I'm putting a word with the city about the water. The city don't know we got water and they don't need to know. How about you fix it, and then I'll talk. I don't have much time. I would open the valve myself, but there was a cave-in. Utility door's blocked. It's up at the north end of the tracks, in case you want to take a look. Clearing a tunnel. That would require explosives. It could be done. A lamb would do the trick. It's just that I'm not gonna be the one to talk to the rooks. They'd probably sell us one, but they don't like people going into their turf. Which is the whole upper level. Eli yläkerta ja pohjoinen. No mä käyn juttelen, täällä on tämmönen kylän näköinen äijä. Hey bro, what's with the get up? Charlie says you sell explosives. Yeah? Charlie should mind his own business. How much? Whoa. We ain't talking firecrackers, understand?
What I got, it comes from a guy at UNATCO. Hardcore munitions and shit. Uh-huh. How much? I got a lamb. You know what that is? $750. Like a college. Pretty steep for secondhand goods. Either that or you work for it. You into fighting? I need someone to take care of the dealer downstairs. Joo. Kyllähän mun puolesta me voidaan se drug dealeri hoidella päiviltä. Joo, siis sehän on huumekauppias. Ah niin, että tää meidän järjestö ei tykkää siitä vai? Ne on jo muutenkin tappanut siviilejä, joten ei niitä haittaa varmaan. Okei. Okay. Millä tavalla? I'll take out the drug dealer. Dealer's name's Rock. He hangs out on the east side in the corner. Tuttu mies. Ei muuta kuin sitten vaan. Miten Flyppen haluaa hoitaa tän? Hei, mä löysin kaasukranaatin. Haluuko Flyppeni johtaa peliä? Joo. Hei, Henksi, mä tiputtelen sulle kaasukranaatin, niin... Joo, Flyppeni saa päättää, mitä tehdään ja mitä päätöksiä. Ja... Katas, mitä me keksitään sen päämenoksi? Voitais passiivisesti tappaa se tupakoimalla. Mä olisin Sword of Shotgunilta game memberiltä. Oi oi. Katos! You want Zyme? Talk to the guy in the corner. Tää ei ole se nainen. Fooker. You deaf? I said I don't handle the money. Miten sä haluat hoitaa ton tyypin? Jaa, mikä ois hauskinta. No, sulla on se liekin heiti. Niin. Mitenköhän se tehoo siihen? Se on annettaka beefiltä äijältä. Mä voin olla täällä sniperin kanssa valmiina. Joo. Täällä kauempana. Siis, mä haluan säästää tän liekin heittimen ihan lapsia varten, että... No, mulla on se piikillä, että... Sä voit mennä esittämään silleen, että sä oot kova jätkä ja... Sit sanoo silleen, että mistä sä olitkaan. UNC:stä vai mikä? Ah, mitä mä sanoin sille? Se eikö sillä pystynyt sanoa jotain, että... Sanot jotain. Puhuu silleen, ja sit sillä oli joku vaihtoehto. Come on bro, no cops down here. Täällä on, että... What do you know about a gang called the Rooks? What do you know about a gang called the Rooks? Gang? Who calls them a gang? Just what I heard. Bunch of pussy cats. I come within 50 yards. They scatter. Seems that other people aren't so lucky. Always talking big, trying to be players. The junkies found a box of lambs the other day. Now El Rey puts on the show of being an arms dealer. The junkies? Oh, sure. Only a matter of time until someone's stash disappears and people start blowing up. Mitä? Joku uusi nautti tuli. Niin ruukeilla on lameja. Se päivittyy okay. Tohon noin. Mut siis nyt toi pitäis tappaa, jos sä haluat sitä. Mä puhun sille, niin ampukaa sitä päähän, kun mä puhun sille. You need something to mellow you out. Okay, valmis. No, sniperilla. Mä oon sitä, I'm with UNATCO, start talking. With UNATCO, start talking. I ain't going back to jail. Saa ampua, ois luo. Let's try some word association. Okay. First word. Flippen sanoo vaan niinku... Bitch, I ain't going back to jail. Sano. Jos se muuttuu punaiseksi, niin tota noin niin... Jep. Aivan loistava. Jees, sieltä löytyy Zaimia. Eli jos te haluatte huumeita käyttää, niin... nyt on tota mahdollisuus. Ja puukko. Kyllä mä voin huumeet ottaa ihan siltä varalta, että sitten tulee kunnon fightti, niin mä pistän huumeita. Käytätkö sä tupakkaakin? Tossa on huumeita. Mulla on kyllä röökiä. Joo. Ai niin, knifekin vois ottaa vai? No tässä on. Next, we're gonna move on, Rock. You wanna run with us? I got rid of the dealer downstairs. Yeah? You killed him? Just another parasite. Hot damn. That guy you just killed? He's been in my way for months. Now I got the whole station. You can have the lamb. Now I can afford me a Gep gun. Isompi tykki tää kaverille. Okei, missähän se on sitten?
sä löysit Flippeni jonkun paikan. You wanna run with mikä? Us? siis... se luhistuma. No siltä se vähän vaikutti. Näytä vaan missä se on. Niin. Otas nytten... hetkinen, minkä suuntaan? Okei, toi näyttäis kyllä siltä. Toi näyttäis aika kovasti. Tästä eteenpäin. Joo, jos poistutte sieltä, niin mä heitän sinne pommi. Ai sullekin tuli toi lami nyt. Mulla on näitä viime episodista useampi. Okei. Heitän pommin, heitän. No se ovi ei hirveesti pysäyttänyt, joo. Ei se oikein auttanut. Mut oliko noin SWAT enter? Joo. You ready? Joo. Yeah, let's go. Go, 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 go. Kuuma. Tänne täytyy kiivetä. Mehän ollaan kaasuryhmä. Ouch. Et pääseekö tää? Pääsee. Tästä yli muun muassa. Se voi tiirikoida. Tässä. Minkä voi vaan? Niin ton hatchin tuolla. Tän. Mä jumissa täällä. No nyt se hirveen pahti. No mä tiirikoin sen sitten, olkoon. Alright. Onks sulla skillejä? Mulla on skilli. Work spent, 10% ja 1 pick. Eikö se tarkoita sitä, että hän pystyy tiirikoimaan? Joo. Yes. Tää voi alia käännellä. Oi. Te ootte janoisten sankareita nyt. Tästä tulee... Ai niin joo, tää piti tehdä. Joo, kyllä. Tästä tulee niin se yksi Mass Effectin tehtävä mieleen, missä piti kans vesi käydä pistämässä päällä. Sitten kukas näistä oli se janoinen? Se oli varmaan tää ja täällä. The only thing about staying up here is the rooks. One time I was drunk and fell asleep and they put me on the train tracks. Good thing the five is shut up. Aika nice. Toi näyttää aika vaarallista. The only thing about staying up here is the rooks. Mä en pysty puhumaan tällä. One time I was drunk and fell asleep and they put me on the train tracks. Onks joku muu sitten? Tää täällä muu joo. Tuli rota päällä. The water line should be open now. Noniin. Good. Glad to see you UNETCO boys do something for the community. Now can you tell me about the NSF? The NSF? Yeah, they took over our tunnels. How do I get there? Go to the women's restroom on the other side of the station. Look for a keypad under the sink. Combinations 5482. Great. 5, 4, 8, I'm glad I can help you out. Nyt me saatiin tältä se kooli siis. 5, 4, 8, 2. Joo. Hetkinen, missä päin se oli? Taka oikealla. Tai niin. Mikä se muuten oli?
5482. Toimii. Tänhän olisi voinut bruteforcettaa tämän koko tehtävän ja missata tämän tehtäväsarjan. Muistakaa, että siellä saattaa niin olla vihollisia. Täytyy sitten bruteforcettaa, kun tulen tätä lapsia eteen. Huono uutinen, toi juuri kaatu tota noin niin kuin sen puukon, se on huonompi kuin crowbari. Niin no joo, jos toi crowbar ajaa niin kuin sama asia, niin eipä sillä väliä. Sitten tuli varmaan kaasukranaattikin, ainakin yksi kappale. Näkis joku mies? Kuuluva ääni. Joo, näki. Mä sanoin, että voitte odottaa. En mä tehnyt mitään, mä oon pysynyt paikallaan. Joo, tossa on kaasukranaatti. Jees. Keep looking. Take him out. Mitä helvettiä? No niin. No niin. Jees, ei muuta kuin eteenpäin. Mä paton pistelen täällä omia aseitani, niin baton on parempi kuin crowbar. Joo. Mä haluaisin batonin itselleni, jos löydätte ylimääräisen, niin antakaa. Koska se on non-lethal. Eiköhän noilla vartilla varmaan on, kun me yks tiputti tossa. On varmaan jo. Siis Nokian nuoriso-ohjaaja. Täällä on vartija. Se on non-lethal. Okei. Okay. Mä voin koittaa ottaa se. Kuka johtaa? Ui, tuo varaka. Valot pois. Pari tyyppiä edessä. Voisi käydä itseasiassa täällä. Täällä oli jotain siviilejä, voisi katsoa mitä nää puhuu täällä. Niin joo, totta. Niitä voi saada vinkkejä taas. Lapsi! Missä? Ensi! Pyydän nätisti. Poistuttiin. Mä oon kyllä Henrin puolella tässä näin, että mulla on täällä ontelapanos ladattuna haulikkoon, että okei. Okay. Selvä. Mä I read you loud and clear. Pistän DG-heittimen pois. Noin. Mä oon ihan fine. Mutta tää ei pääty tähän. Jonain päivänä tuo lapsi palaa liekkiin. I know a secret. Yeah. It's about the NSF commander. You know how he gets to the secret room? Niin, huomatkaa, ne lapset tietää paljon kaikkea hyödyllistä. It's true. I saw it. What boxes? The south end, where the room is. Where else? Ja tätäkään ei ole taas saatu tietää, jos Flippeni olisi polttanut ton lapsen napalmilla. Secret room, yeah. No, okei. Okay. Hän on ansainnut elää tuolla pienellä tiedolla. You with the police? They just moved a bunch of barrels through here. You still have time to eli catch them. Eteläpaikassa oli pahvilaatikoiden takana jotain jännää. Joku tiiliskivi, mitä piti painaa. Mä käyn ton rotan sitten. Koska mä hei, täällä on kissa. Kulla. Täällä on kissa, mut sitäkään Flippeni ei saa, koska kissut on kivoja. Mitä kävi? Mä tiesin, että Eri tulee sen. Löyty. Mä löysin se. Oi, että. Se oli täällä paikassa, missä oli soda vieressä. Tänne vaan. Mitä sä löysit? Mä löysin tiilen. Okei. Okay. Mä muistin, onneksi mä oon aikaisemmin pelaa. Täällä näin. Kopissa. Tossa on tiili, ihan niinkun tossa noin, ihan alalaidassa. Aa, tossa. Ja painat sitä. Noniin, heureka. Aa, katos. Siellä onkin sellainen. Ei kun tää on vihreä, oi! I surrender. Katos. Tell me what you know about the Ambrosia shipment. Se on antautu heti, kun näki mennä. Relax. Key to the men's restroom is on the table.
Restroom. I don't know restrooms. I'm looking for an airfield. First, you gotta go through the restroom to some tunnels. The airfield's about a mile to the east. This better not be a joke. Hey, I'm just an accountant. I know the body armor looks threatening, but I'm part-time, like a reservist. I don't want any trouble. Osa-aikainen terroristi. The key's on the corner of the table. Mulla on aika... Saatiin neljä tuulia. Mulla. Vain yksi. Mulla on kato taito niin kova, niin yhdellä menee. Noni. Noin. Laite on... Hitsetellä vaan sniperi kädessä. Joo. Laite on nyt ohitettu. En tiedä mitä se tekee. Saattaa kontrolloida kaupungin jätevettä. Tässä on muuten lockpicki tähän näin. Tässä muuten mun... Pitää katsoa, että mikä mun skooppi oli. Valve löytyy. Onko skoop? Mä avasin jonkun valve. Tää on näitä juttuja taas, että niinku peleissä täytyy aina kaikki napit painaa, mitä löytyy. Kyllä. Ehdottomasti. Ehdottomasti kyllä. Sniputiimi. Oikealle vai vasemmalla? Flippens call. Kumpi? Mä menen aina peleissä vasemmalla jostain syystä. Mä oon ottanut semmosen säännön itselleni. Okei. Okay. Jaha, tässä on... Oliko näitä laaseja? Joo, siinä on jotain. Ne on turretteja tuolla. Nää on deaktivoitu nää laaserit. Ja mä poistin täältä sähköjärjestelmät niin. Okei. Okay. Edessä on yksi vihollinen. Se on punaisella. Sen sais en tykkää snaipata niin. Joo, sen sais aika helposti. Meni kulman taakse. Mä odottelen tässä sen aikaa, että se tulee. Tähän täällä. Kamera ja tykkitorneja oikealla. Tosta periaatteessa pääsis juoksemalla. Mut siinä on käytävässä heti tykkitorni katossa. Ja myöskin hälytysnappi. Nyt se tulee näkyviin ja joo. Ammunko? Ammu vaan. Nice. Juostaako tosta tykkitornien ohi? Eiks ne mitään muuta keinoa? EMP-granaatin voisi pistää tietysti. Onks sulla se vielä? Sehän löytyy. On mulla EMP. Joo, mutta se voi... Haluutko heittää se? No kun se voi säästää robottivastustajia vastaan ja muihin tämmösiin oikeesti tärkeisiin kohteisiin. Et niinku... Tosta pääsee aika... No juokse sä vaan niin katsotaan miten sulla käy. Ei ketään. Clear. Meet ylös. Mä pääsen ylös. Aha, tietenkin viemärin kannen kanssa. Edessä on... joku. Robotti tossa. Katoppas. Mut se ei pääse varmaan tänne. Ehkä. Joo, se on partioimassa toisella puolella. Ne on muuten tosi ikäviä. Lamin voi tosin pistää seinään niinku miinaksi. Et kun se menee ohi, niin boks. Sillä voi myös estää, jos epäilee, että saattaa terroristien vahvistuksia tulla, niin voi pistää seinään. Mulla on lameja vielä 3 kapaa, että niitä on... Mitä? Oh shit. Se oli EMP-miina.
just niin, missä se oli? EMP-granaatteja voi käyttää niinku lameja ja pistää sen. Se oli varmaan tossa nurkassa ja... Se oli joo, tossa näkyy tommonen. Mulla toi energia pitää pistää. Joo. Mulla on kans energiat aika vähissä. Käytän biosellin. Aa joo, ei parantunut yhtään, kun se EMP-pulssi niin kun knokkas meidät kaikki. Aa niin sen takia, joo joo. Joo. Mä niin paljon tätä oot käyttänyt tätä flashlightia. Joku ei halua, että me päästään. Tää näyttää aika tutulta. Ootteko samaa mieltä? Jaha. Joo. Eli toiseen suuntaan. Olisiko nyt se EMP-granaatti? Niin meidän pitää varmaan mennä sinne, missä se robotti. Joo. Se peli antoi meille EMP-granaatin ihan syystä, niin... Joo. Mehän voidaan yrittää niinku hiippailla ohikin. No joo, ehkä se voisi olla koittaa säästää. Tai sitten mä voin lamin pistää tuohon seinään, missä se partioi. Niin kun sulla on niin paljon niitä, niin pistä laminkin. Nyt se tulee takaisin. Onks mä kertonut siitä lamien hyötykäytöstä, mitä jotkut pelaajat keksi? Et oo. Eli niinku pelaajat keksi, että näitä voi pistää seinään, niillä on pieni hitbox, jonka päälle voi hypätä. Eli näitä voi käyttää improvisoituna tikkaina. Ai niitä on kaksi! Olisiko se EMP-granaatti sittenkin? Mä pistän tän tähän seinään. Okei, aktivoitu. Nyt vaan odotetaan, että se toinen tulee tohon noin. Se on kyllä vähän kaukana siitä. Scanning area. Ei, se on just liian kaukana. Mitäs siihen ampuu siihen EMP-granaattiin räjähtääks? Kokeile. Ammuiks se siihen? Joo. Noniin, eli räjähti, mut se potti näyttää edelleen liikkuva, joo. Joo, kyllä se EMP-granaatti voisi olla jees. Täytyy vaan etsiä ne räjähteet sitten muualta. Mites me tää viimeinen hoidetaan? Eiks te sit nipuilla pysty sen tuhoamaan? Mä en oo ihan varma siis, kun se... Mä en tiedä vaikka... Mulla on PS20. Tää on tämmönen... tupakan sytyttimen kokoinen plasmaase, joka on kertakäyttöinen. Noniin, se tekee jotain damakea. Se tekee jotain damakea, mutta niin... Mä odotan, että se tulee takaisin tähän päälle. Mä oon valmis ampumaan sniperilla sitä sitten, kun se... Henksi varmaan kans sihti siihen, niin... Joo. Eli... Okei, nyt se tulee. Eli tossa kohtaa, missä se nyt on, jos aletaan ampumaan, niin... Ammun. Osu! Noniin. Räjähti. Se oli ihan hyvä se PS20. Joo, ei tarvinnut kuin viimeistetä vaan sitten. Se vähän niittas mua. Kyllä tää veteraanilla nää on vähän vaarallisia. Jep. Ei oikein valo, niin eikä näe, mutta mä menen tänne. Ai, sokka. Ei se oo sen pidempi. Se on vähän pieni kolo vaan. Niin, tässä olisi voinut tänne sniikata. Joo. Niin joo. Make sense, aivan, make sense. Aivan, löysin loppikin. No, tulin nyt vähän sellainen kombatteilta vastaan, niin... Tuteltua. If you second need to access my account, login is etod ja password is Saint Mary yhteen. Etod ja password on Saint Mary. Yes. Miten noi saa se valon lataukset takaisin? Siis bioelektrik. Kun se veti ne kaikki se EMP, niin sitä ei pysty käyttää. Siis bioelektrikselle ja sitten saattaa ehkä jotkut syöminen palauttaa kans sitä, mutta... Mulla se
Kyllä tosta. Eli jää tosta se piti. Joo. Siinäkään heltistä ei tee sitä. Joo ei. Tai aukista siis. Joo, eipä se paljon palauttanut. You're entering a Hella-based terminal below a private section of LaGuardia. Veer to the east. You should be able to take the elevator to ground level. If you hit trouble, double back across the platform. There's a sewer drain to the northwest which leads to a pond next to the airfield. We think we might know who's moving the shipment. More in a minute.